CEMIC on laboratorionäytteiden esikäsittelylaitteiden ammattilainen. Myymme monipuoliset ammattikäyttöön suunnitellut Sotax, Kinematica, Scandia ja Fridge-merkkiset laitteet. Valikoimamme on tarkoitettu erityisesti sairaaloiden ja teollisuuden tarkkuutta vaativaan laboratoriotyöhön. Meiltä saatte muun muassa erilaiset virtauslaitteet, näytteenkeräjät ja dispersiolaitteet, jotka takaavat jokaiseen toimintavaiheeseen parhaat toimintamallit. Jos sopivaa laitetta ei valmiina löydy, suunnittelemme ja valmistamme juuri teidän tarpeisiinne sopivan mittatilaustyönä. Joustavuus ja asiakaslähtöisyys ovat valttejamme. Annamme myös laitekoulutusta ja takaamme ostopalveluna laitteen koko elinkaaren mittaiset huolto- ja korjauspalvelut, takuun aikana veloituksetta tietenkin. Katso lisätiedot osoitteesta www.cemic.fi ja ota yhteyttä.